Joopa joo. Nyt tullaan tänne kuningas Naresuanin muistomerkille. Sehän silloin aikanaan oli kuninkaana vuodesta 1950 lähtien. 1950 kuin 1590. Sen jälkeen kun burmalaiset kukisti täällä Ajuttajassa entisen hallinnon, sille julistautui kuninkaaksi sitten hän. Tämä Ajuttajahan on entinen pääkaupunki täällä. Taimaassa Sukotai oli ensin joskus 1200-300-luvulla ja myöhemmin tuli Ajuttaja sitten. Ajuttaja oli sitten jotakuinkin 400 vuotta vallankeskus täällä Siianmin alueella. Ennen kuin tuli sitten Haimaa nimitys. Saas nähdä, pääsöökö tänne. Tuossa ainakin lukoo, että parking area. Tämä nyt, mikä mennään ensin, niin tämä ei itse asiassa ole se kuninkaan muistomerkki. Se on temppeli. Temppelialue ja täällä on tämmönen aika hieno torni. Ja kuinka vanha sitten lie onkaan, milloin tämmönen on rakennettu. Käyn männessä tuossa katsomassa sitä kuningas Naresuanin muistomerkkiä. Se on rakennettu tän temppelin eteen tuohon. Täällä on näköjään parkkipaikka. Muista, kun siitä on niin kauan kuin täälläkin on. Tunnen varmaan saa laittaa parkkiin autoja. Laitetaan myös kohta asiaa, lähdetään käymään tuolle. Tuolla tornilla. Joo. Täällä ollaan nyt täällä temppelialueella. Näitä tämmösiä vanhoja temppelirauniota täällä riittää. Riittää kyllä Ajuttajassa. Burmalaiset näitä tuhosi silloin. Aikanaan kun ne tänne hyökkäili 1500-luvulla. Ne kylläkin lyötiin sitten lopulta täältä pois. Tässä on tämä torni, tää on hieno. Tuommoisia raunioita sinne on laitettu tuonne katoksen alle. Siellä taitaa puuthakin olla, kun tuolla näkyy tuommoista keltaista kangasta tuolla. Tämmönen torni tää on. Aika iso. Pitäisikö ne kivuta tuonne ylös? No smoking.
No smoking area tää. Sielläkin näkyy niitä tulva-alueita. Ihan hengästyi. Tänne ylöskiivi tässä. Laski, että 83 porrasta oli tänne. Ylemmäksi ei enää pääse tästä. Tai pääsis, mutta ei saa mennä. Tuli semmoset kyltit. Jyrkät pitkät portaat on tänne. Täältä näkyy aika kauaksi. Tuolla on se suunta, mistä me tultiin. Ja tuolla on se kuningas Naresuanin muistomerkki. Siellä suunnassa. Okei, huimaa, kun kahtoo tästä alas. Tää on kuitenkin sen verran korkealla. Tuolla on puut ja tuolla seinustalla. Tälläkin puolella näkyy tuolla melkein pelkkää vettä tuolla. Metsän takana. Itse asiassa on tuossa metsässäkin, mutta se on korkea torni. Tää on vähän viturellaan tää. Ei oo pohja ihan pitänyt, mutta kyllä siinä on entisaikaa ollut väkertäminen, kun tätäkin on tehty. Mennäänpäs tästä alas. Ei passaa puota kyllä. Onneksi se on hyvät kaiteet, mistä pitää kiinni. Kuuma tulee. Tää on ihan hieno paikka kyllä. Tämä maski vielä, kun pitää olla naamassa, niin hengästyy paljon helpommin kuin eihän tämmönen hiesten märkä maski, niin eihän se päästä enää ilmaa läpi kunnolla. Täällä on hienon näköisiä vanhoja puita. Vanhoja rakennelmia. Tuommoinen. On siinä ennen aikaa ollut väkertäminen. Varmaan käsipelissä kannettu kaikki tuonne ylös. Mutta palataanpa asiaan. Joo, eli 1300-luvulla oli tämä temppeli ja tuo torni rakennettu. Temppeli ja torni rakennettu silloin, siinä oli tuommoinen kyltti tuossa pihassa, niin siitä sain tietää. Eli vasta parisataa vuotta myöhemmin tuli tuo kuningas Naresuan
sitten valtaan, minkä muistomerkki tuossa temppelin eessä on. Se ei ollut hirmu pitkäaikainen hallitsija. Kun se tuli valtaan 1590 ja 1605 se jo sitten siirtyi ilmavoimiin. Kattoon kuitenkin sitä Naresuonin muistomerkkiä. Se naavia pomppii pitkin tietä. Ne räjäyttelee jotain paukkuja tuossa. Tuli kuuma tuossa kiivetessä. Tuo hirveän jyrkät nuo portaat tuonne ylös. Pahan käytyä taas kerran sielläkin. Ja tuossa on se kuningas Naresuonin muistomerkki nyt tuossa suoraan eessä. Saiko siihen johonkin auton parkkiin? No saahan siihen. Käy vaan katsomassa. Se on tuommoinen isolla jalustalla. Hevosen selässä ukko siinä istuu. Onko sillä... Sillä on jotakin aseitakin selässä, miekkaa ja joku tuommoinen pistin käessä. Miekka sillä taitaa selässä olla. Tuonne mennä. Niin tässä on pysäköintikielto kylläkin tässä. Sieltä tänne saisi parkkia. Siinä on kukkoja. Nämä jotenkin symboloi nämä kukot sitä kuningasta. Tuolla ainakin ollut autoparkissa tuolla. Siihen myökin laitetaan parkki. Käydäänpä kahtomassa sitä muistomerkkiä, miltä se näyttää. Se on tuo nuomari taas laitettava päähän, ei sinä auta. Ei auta itku markkinoilla. Tuloa muuten sakkoja, jos virkavalta näkee. Käydäänpäs vilikasemassa. Siellä se on aakana. On tasaiseen leikattu painosasajat täällä. Tässä on näitä kukkoja. Mä en tiedä sitä tarinaa, mutta nää jotenkin symboloi tuota kuningasta, että tykkäskö se sitten kukoista tää kuningas. Näitä on täällä vaikka kuinka paljon ympäriinsä näitä kukkoja.
Tuommoinen patsas se on. On kaikkia tuommoisia kuvioita. Ja taas kukkoja. Näköjään. Semmonen patsas. Voisi katsoa lähempätäkin. Siellä se kunkku ratsastaa. Tuossa on kaikkia tuommoisia kuvia. En tiedä onko kunkku itse tuossa lohikäärmeen kanssa heilumassa vai onko joku muu lohikäärmeen kuin krokotiili. Tämmöisiä kuvioita tässä. Siinä on varmaan sotavoimia. Täällä muutama on näitä kukkoja. Näitä on ihmiset tuonut näitä kukkoja tänne. Se tuo nähtävästi sitten onnea. Tuommoisia pieniä kukkoja täynnä. Siellä on taas lisää kukkoja tuolla, isoja. Kyllä niitä noita pikkukukkoja tuossa muutama sata on tuossa aijalla. Tämän näköistä täällä. Siellä se kunkku ratsastaa. Tää on ihan hienon näköinen paikka. Kyllä nyt alkaa olla sen verran kuuma täällä, että alkaa kaipaamaan tonne ilmastoituun autoon. Tuli jo kuuma tuossa, kun kiipesin sinne torniin. Tuossakin on joku tuommoinen seiväs. Onko sillä aikanaan sitten tuommoisilla niitä burmalaisia seivästetty? Tuolla kunkulla on melkein samanlainen tuolla hevosen selässä ja pitkä miekka selässä. Ja kukko. Joo, eiköhän me lähetä. Nyt on kyllä niin kuuma. Alkaa jo paita kastumaan. Auto oottelo siellä. On täällä pikkunen norsukin, miltä syöksyhampaat mennyt poikki. Jep. Ei siinä. Pallaillaan asiaa. Minä lähden ajelemaan kotia kohti. Kello alkaa olla 2:30 iltapäivällä. Morjens.